Jaakki Savolainen, 255. Voimanoston Euroopan nelonen ja maailmanmestaruuskilpailun 7 vuodelta 2007. Hyvä Ana. Ja kyllä nosto. Ja sitten. Nosta. Tänään Antti Kelmanen 174 kiloa. Ja sivua tällä raudalla omaa henkilökohtaista ennätystään. Rauta on nyt 2,5 kiloa alle, tämä rauta 2,5 kiloa alle Suomen ennätyksen. Kolaksio ja Jauhiainen Tavus valmistautuvat. Savolainen 250. Lieminen valmistautuu. 9 nosto. Yes.